Hyvää morjesta ja tervetuloa vapaasukelluksen SM-kisoihin mun kanssa. Mun edellisistä kisoista on nyt mennyt aikaa yli 2 vuotta, eli helmikuussa 2020 oli viimeksi kisaamassa. Ja sen jälkeen mä en ole tehnyt yhtäkään pitkää sukellusta, enkä juuri treenannut tavoitteellisesti. Tai on toki treenannut, mutta lähinnä muita lajeja, että vapaasukellusta ei juurikaan, koska hallit on ollut kiinni ja motivaatio on ollut pikkasen hukassa, koska ei ole kisoja järjestetty eikä ole oikeastaan ollut mahdollisuutta treenata. Hallitkin oli aika pitkään kiinni. No nyt sitten pitkän tauon jälkeen ensimmäiset kisat olisi tuossa nurkan takana. Ja tosiaan edelleenkään en ole treenannut, vaikka mahdollisuus olisi ollut. Ajattelin osallistua kuitenkin ja yrittää parhaan ja katsotaan mihin se riittää. Vapaasukellus on aika henkisesti raskas laji ja voin kertoa, että jännitys on aika käsin kosketeltavissa jo nyt. Ehkä se on sitten yksi syy, minkä takia on tullut taukoon nyt tähän lajiin. Ja mulle vapaasukelluksessa on ollut aina tärkeintä se, että mä pystyisin kehittymään vapaasukeltajana, olemaan parempi versio siitä vapaasukeltajasta, mitä mä olin eilen. Eli menevällä koko ajan niin kuin eteenpäin. Mutta sitten jossain kohdassa tyyliin niin kuin 3 vuoden jälkeen, kun olin tehnyt paljon pitkiä sukelluksia, paljon kisoja, koko ajan kehittynyt, niin jossain kohdassa tajus sen, että se on aika henkisesti raskas polku, jos sun pitäisi koko ajan olla parempi, koko ajan mennä eteenpäin. Tavallaan se oli hyvä ja mä kehityin, mutta samanaikaisesti se tarkoittaa sitä, että sä et ole niin kuin koskaan tyytyväinen tavallaan siihen, mitä sä oot saavuttanut. Ja niin mullekin kävi, että oikeastaan niin kuin jos sai jonkun Suomen ennätyksen tai oman ennätyksen tai voitti jonkun kilpailun, niin ei siinä oikeastaan, siinä tuli hyvä fiilis, niin kuin se riitti ehkä viikon ja sen jälkeen sulla oli taas se fiilis, että niin, mutta mun tavoite on olla parempi kuin mitä mä olin eilen, niin ei se niin kuin kauhean kauas vienyt. Ja en tiedä, tavallaan se oli hyvä siihen saumaan, mutta niin kuin jotenkin sitä on vaikea viedä niin kuin loputtomasti eteenpäin. Ja varmaan itselle kävi vähän niin, että palo niin kuin sillä tavalla henkisesti loppuu siinä. Ja tavallaan se korona sitten pakotti siihen taukoon, mikä oli ehkä ihan hyvä juttu. Jos kisa menee nyt, miten se menee. Ja jos edelliset kisat oli niin, että mä treenasin maksimisukelluksia joka viikko tyyliin 3 vuotta. Ja sitten niin kun ne tulokset oli, mitä ne oli, niin ihan jännä nähdä nyt, mielenkiintoista, että miten, niin kun, miten tää sitten lähestymistapa toimii. Tavoite olisi nyt treenata edes muutaman kerran ja pitää teidät messissä ja kuvailla niitä ja sitten kuvailla vähän kisasta ja tehdä sitten yhteenveto koko matkasta ja katsoa, miten se menee. Ja tästä alkoi mun ensimmäinen pitkä sukellus altaassa yli 2 vuoteen. Jännitys oli huipussaan, itseluottamus nollissa, mut päätin kuitenkin sukeltaa metrin kerrallaan niin pitkälle kuin pystyy. Enkä olisi ikinä uskonut, että pääsen näinkin pitkälle.
4 päivää SM-kisoihin, 1 treeni takana ja nyt tulee jopa toinen treeni tälle vuodelle. Joo, ja siis ahdistus on käsin kosketeltavissa. Et jos näin paljon jännittää tää treeni, niin paljon tulee jännittää sitten kisaa. Että itseluottamusta ei ole kauheasti kerätty treenaamalla tällä kertaa. Et katsotaan miten meidän käy. Itsehän on käynyt 2 treeneissä tällä kaudella jopa. ei, siis ihan hirveä ahdistus ja ei halua mennä nyt sukeltaan. Ja, en halua sukeltaa lauantaina. Eli sulla on nyt 3 treeni? Mulla on nyt 3 treeni tällä kaudella, joo. Meikäläisen ensimmäinen, heiku toinen vapaasukellustreeni tälle vuotta. Vapaasukelluksen SM-kisoihin on takana. Jännitti helvetisti, niin kuin sanoin, ja ahdisti aika kovaa toi sukellus. Vähän tämmöistä itsevarmuuden puutetta, mutta ihan hyvin meni. Sukelsin semmoinen 160 metriä tuolla monoräpylällä, että on kyllä tyytyväinen tähän treeniin. Henrietta, miten sulla meni? Joo, ihan jees, meni hyvältä tuntui. Menin noilla stereoräpylöillä ja aion kisassa mennä monoräpylällä, mutta ei ole nyt täällä vaatissa mukana mun monoräpylää, mutta joo. Että ei ehkä sillain paras mahdollinen. Ei sillain paras mahdollinen, mutta nyt saatiin tossa vielä painotus katsottua kuntoon ja vähän sukellusnopeutta viilattua, niin kyllä siitä hyvä tulee. Näyttää ihan hyvältä. Joo. Noin. Hyvä. Nyt ei muuta kuin kohti ensi viikon loppua ja SM-kisoja. 2 päivää kisoihin, perinteiset torstai-illan pakkailut viikonloppuun varten. Tsekkailla vähän, mitä kamoja lähtee mukaan vapaasukelluksen SM-kisoihin. Tärkeimpänä varmasti mun monoräpylä, millä sukelletaan sitten pituutta. Sitten on pari 1,5 mm märkäpukua, 1 varalle, jos repee. Sitten on 5 mm puku statikkiin varten. Ja sitten on vielä tuommoinen ohut speedon fast skin uimapuku tai täys pitkä puku dynaa varten. Ja sitten tosiaan nämä oli DNF:ää varten. Sitten muutama tuikkarit. Lähtee messiin. Sitten tärkeä on tietysti lääkärin todistus, mikä vaaditaan kisoihin osallistumiseksi. Kaulapaino ja sitten puvun alle paino ja släpärit totta kai. Ja sitten vähän vaatetta uimahallille. Näiden lisäksi varmaan sitten vielä vähän elektrolyyttiä. Saa nesteytyksen hoidettua kuntoon. Ja niin, no totta kai evästä, mutta pitää käydä ne hankkimassa vielä myöhemmin. Mut tällaiset setit lähtee mukaan viikonloppuun. Mitä? 4 tuntia startti? Joo. Sulla vähän yli? Mulla vähän yli. Aamupala hommia. Ei varmaan se kaikista paras aamupala. Kauhea kasa banaanipannukakkuja, banaanilättyjä. Mutta ihan sama. Niin, eli se tunnissa kaikki ehtii sulaa. Hyvin nukuttu yö takana. Et sillain eilen ei kauheasti vielä jotenkin jännittänyt, mutta nyt aamulla se on kyllä tässä jotenkin kyllä eskaloitunut tämä jännitystilanne. Joo, alkaa vähän niin kuin vatsan pohjassa niin sanotusti tuntumaan. Että meillä on sillain meidän lähdet, että Kristianilla on 12.53 OT, eli lähtöaika. Ja sitten siinä on yksi niin kuin lähtö meidän välissä, ja sitten on mun lähtö 13, olikohan se 09. Että siinä vähän tekee tiukkaa ehtiä siihen omaan lähtöön, kun mä haluan kuitenkin koutsata siinä Kristianin ja kuvata Kristianin sukelluksen, mutta
Ehkä se on ihan hyvä, ei tarvitse miettiä, mitä siinä välissä tekee. Jep. Hallille sitten seuraavaksi. Joo. Rekisteröitymiseen. Bon appétit. Job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes. I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring. Now you can't afford it. Champagne, Perrier. Ja jos ei ole treenannut, niin sitten ainakin punajuuri. Tämähän on se salaisuus pitkin tyykkään. Do you and do me, bro. Make a noise, use a beat, bro. Täällä ollaan. Mulla tunti lähtöä. Mulla vähän yli tunti. Jännitys on käsi kosketeltavissa. Kamera närisee. Onneksi on kuvan vakauti. Joo. Joo, mutta ihan kohta sukelletaan ja... Rekisteröityminen tehty. Ei oikein ole yhtään mitään sanottavaa tässä kohtaa. Että... Takki vähän tyyli. Mutta pitää vaan muistaa se, että tää on se juttu, mistä tykkää ja mä oikeesti tykkään sukeltaa, että yrittää nauttia. Valkosporttia, sitä lähdetään hakemaan. Joo, kyllä. Hyväksytty suoritus. Yllätyllä ei tee mitään. Valkoinen kortti, 200 metriä. Hengitä! No, auttako? Ei mennyt ihan putkeen. Se sukellus. Mä ajattelin niinku just siinä, kun mä tulin ylös tai pari sekuntia ennen, että mä olin niinku menossa sinne päätyyn ja mä ajattelin, että kyllä mä nyt käännökseenkin vielä teen, että
että ei tästä niinku mitään. Mut sit jotenkin mulle tuli semmonen, että ei vitsi, nyt äkkiä ylös, nyt tuut ylös, nyt ylös. Sit mä tulin ja... No, ei auttanut. Se ei riittänyt silti. Se oli vähän liian myöhässä. Joo. Ja sit senkin huomaa, että kun ei ole treenannut, niin ei pysty toimimaan hypoksiassa ollenkaan. Että ei niinku, en mä tiedä, enkä mä yhtään palauttavia hengityksiä siinä. Että niinku jotenkin tuntuu, että mä niinku vaan ainoa, mitä niinku pystyn niinku ajattelemaan, on se, että mä niinku pysyn tai pidän itteeni siinä rataköydessä. Eikä mä niinku pystynyt, että kyllähän mä sitten sen protokollankin sanoin siinä sitten niinku lopuksi, mutta se oli se sen jo jälkeen. Jännitti jo sen sun suorituksen jälkeen, mulla siis kädet tärisi ja mä olin ihan, että ohko, mutta ei se sit itse asiassa niinku sukellus, että heti kun sinne pinnan alle pääsee, niin ei se sit niinku, ei se sit jännitä, ei se sit tunnu pahalta, että sit jotenkin se niinku eka 50 metriä tuntuu, että no tää meni kivasti, käännös, ja sitten ehkä siinä 75 tuli sit semmonen, että oho, että niinku okei, ja sit mä aloin niinku tietoisesti, että no niin, nyt mä kiristän niinku tahtia, että nyt mä alan niinku menee sillain niinku reippaasti, mutta tota, joo, ei. Joo, eka laji takana, pituussukellus monoräpylällä ja harjoituksista 165 metriä, siinä on toisessa treenissä ja nyt meni 200 metriä ja tuntuu aika sillä lailla helpolta ja jotenkin mä sain sen jännityksenkin kuriin siinä sitten just ennen lähtöä, että ihan kohtuu hyvät fiilikset kyllä. Mun ennätys on 225 metriä, että joutuu kyllä olemaan tosi tyytyväinen, että pääsi tuolla treenillä tai pääsi treenaamatta tuohon tulokseen. Että ihan super jees. Nyt vähän syömää ja valmistautumaan statikkiin, johon tietysti paras valmistautuminen olisi paastoaminen, mutta syödään nyt kuitenkin. Joo, päivä purkissa. Staattinen hengenpidätys oli viimeinen laji. Treeneissä tein joku vähän alta 4 minuuttia. Ei mennyt kauhean putkeen. Siis niin kuin ennen kisoja ja nyt kisoissa tein 5.13. Jäin melkein minuutin mun kisa PB:stä ja melkein pari minuuttia tai 7 minuuttia on tehnyt treeneissä joskus. Mutta on enemmän kuin tyytyväinen, ihan superhyvä. Statikki on kuitenkin aika haastava laji, niin on ihan tyytyväinen. Huomenna sitten vielä ilman räpsiä, niin... Se mikä fiilis siitä? No se on mun lempijuttu. Se on kiva. Yes. Mites sä voisitko kuvailla jotenkin tämän hetkistä niinku jännitystilaa, että jos aikaisemmin jännitti paljon, niin... No ei nyt kauheasti jännitä se DNF. Se on kiva juttu.
Mutta varmaan huomenna tässä ehtii vielä. Jännittelen sitäkin. Sunnuntai aamu. Joo, eilen sanoin, että on mun lempilaji, ettei jännitä, mutta jotenkin se ahdistus taas on kyllä vahvasti läsnä. No, katsotaan, miten menee. Next competitor, Mäki-Jussila. 20. Pituussukellus ilman räpylöitä just äsken. Tuntui ihan mielettömän raskaalta, kun ei tehnyt pitkiä dyykkejä yli 2 vuoteen maksimidyykkejä. Ja jotenkin ihan niin kuin jalat hapoilla. Normaalisti pystyi uimaan DNF:ää niin kuin tyyliin loputtomasti eikä se tunnu missään, mutta nyt havoitti niin ihan mielettömästi. Mutta siis hyvä dyykki, 160 metriä, treeneistä 165, että on kyllä super tyytyväinen. Ja ennen kaikkea
niin kuin puhdas pintaosuminen ja niin kuin sillai vahva dyykki, niin voi olla ylpeä. On ihan super fiilis. Kello on 3.17 aamulla. Kisat on kisattu ja pitäisi lähteä duuniin. Mulla olisi yli 3 tuntia ajoa ja pitäisi aamu 7 ehtiä töihin. Niin, nyt lähdetään ajelemaan, niin ehditään sinne. Ja vähän huonosti nukuttu yö, huomaan kun ei ole yli 2 vuoteen tehnyt maksimisukelluksia. Niin huomaan kyllä kehossaan, että nyt on tullut 3 kappaletta niin tehtyä tässä nyt viikonloppuna, niin jotenkin niin raskasta. Mutta ei mitään. Let's go. Kello on kohta 6 aamulla. SM-kisaviikonloppu, reissu lähenee loppuaan. Iso kiitos järjestäjille, vapaaehtoisille ja kaikille, jotka teki tämän mahdolliseksi. Tosi kiitollinen, että sai osallistua ja sukeltaa hyvin järjestetyssä kisassa ja ei tarvinnut huolehtia mistään muusta kuin omasta sukelluksesta ja keskittyä siihen. Ihan mahtavasti järjestetty setti ja paljon ihmisiä tehnyt töitä, että tämmönen saatiin järjestymään, niin iso kiitos siitä. Kiitos myös just sulle, jos jaksoit katsoa videon tänne asti ja toivottavasti tästä oli sulle jotain hyötyä, opit jotain tai muuten vaan oli mielenkiintoista sisältöä. Laita kommenttia, millaisia videoita halusit jatkossa. Ja joo, nyt vähän töitä ja sitten taas ensi viikonloppuna seuraavat seikkailut. Kiitos, moro!